Voimistelupäivät järjestetään Oulussa 9-11 kesäkuuta 2023. Osallistuja Ouluun odotetaan noin 3000 lasta, nuorta ja aikuista kaikkialta Suomesta. No, se on semmoinen aika iso voimistelutapahtuma, että siellä näkee paljon erilaisia kaikkia voimistelulajeja. Kilpailuja järjestetään päivien aikana kilpa-aerobikissa, naisten ja miesten telinevoimistelussa, tiimkymissä, rytmisessä, joukkue-, trampoliini- ja akrobatian voimistelussa ja myös mahdollisesti tanssillisessa voimistelussa. Aerobikko on vielä sillä aika pieni laji, että ei moni just tiedä mitä se on. Oulu on hyvin vahva liikunta- ja urheilukaupunki ja tämä tapahtuma hyvin konkreettisella tavalla näkyy katukuvassa, mikä on tosi hieno asia. Voimistelulajit sekä seurat saavat näkyvyyttä ja tunnettavuutta Oulussa ja koko Pohjois-Suomessa. Oulu on myös Unicefin lapsiystävällinen kunta ja tämä tapahtuma mitä parhaimmalla tavalla toteuttaa tätä lapsiystävällisen kunnan ideologiaa. Alustavat järjestelyt on jo aloitettu yhteistyössä Oulun kaupungin, Oulun naisvoimistelijoiden sekä Oulun Pyrinnön kesken. Voimisteluliitosta ollaan saatu hyviä ohjeita ja neuvoja käytännön asioihin. On ollut mahtava huomata, miten yhteistyö Oulun kaupungin kanssa on toiminut saumattomasti. Siellä on aito halu olla mukana voimistelupäivien mahdollistamisessa ja se on näkynyt hakuprosessiin ihan kaikissa vaiheissa. Tapahtuma-aikaan hotellit ja ruokapaikat tulevat varmasti täyttymään Oulussa. Päivittäistavarakaupat, kivijalkaliikkeet, eli koko oululainen elinkeinoelämä totta kai hyötyy tällaisista isoista tapahtumista. Oulu on kaunis kesäkaupunki, jossa meri, jokisuisto ja hienot puistoalueet sekä keskusta on kaikki aivan lähekkäin. Ouluun on tosi helppo tulla. Tänne on erittäin hyvät kulkuyhteydet niin lentäen, junalla, bussilla kuin omalla autollakin. Tuolla taustalla on juuri valmistumassa Ouluhallin laajennushanke. Ja se, mikä täällä on ihanaa, niin täällä tuohon vuoden aikaan on valoisa yö. Eli Pohjolan valoisa kaupunki odottaa teitä. Eli lämpimästi tervetuloa. No, odotuksia silleen, että sitten tulisi sellainen kiva tapahtuma. Voi tulla just tuttuja katsomaan ja tuo näkyvyyttä lajille. Ja sitten, että muutkin tulee tänne Ouluun, ettei aina mennä eteenpäin.